Moikka! Tervetuloa taas Keltaisen Ilveksen YouTube-kanavalle. Olet tullut seuraamaan mun neuleaiheista videopodcastia. Ja tää on nyt 5. jakso. Mun nimi on Minna ja mut löytää Instagramista ja Ravelrystä nimellä Keltainen Ilves. Ja vanha blogikin löytyy keltainenilves.blogspot.fi tai com tai jotain sellaista. Ja nyt tosiaan neuleaiheita täällä mun YouTube-kanavalla. Kiva, että oot löytänyt tänne ja tervetuloa seuraamaan, viettämään hetki aikaa täällä mun ja mun neuleasioiden parissa. Tänään on 17. päivä maaliskuuta ja tänään mulla onkin aika paljon erilaisia neuleaiheisia, lanka-aiheisia asioita. On muutama valmistunut työ ja sitten joitakin suunnitelmia. On joku keskeneräinenkin neule. Ja sitten vielä aika paljon lopussa sitten kerron tuosta kirjoneuleyhteisneulonnasta Kalista. Ja siitä sitten lopuksi tosiaan enempi. Mutta mä voisin aloittaa sitten kertomalla mun valmistuneista töistä. Eilen illalla sain pääteltyä viimeiset langanpäät ja laitettua napit kiinni tähän mun uuteen neuletakkiin, mikä mulla nyt onkin päällä. Ja mäpäs vähän peruuttelen, niin näkyy. Tällainen. Tää on siis Hohi Locatellin suunnittelema malli. Elton. Tällainen aika reilu leveydeltään boksimallinen, laatikkomallinen paita. Ja ohjeessa oli oikeasti suunnittelija ajatellut, että tähän laitetaan 3/4 hihat, mutta mä sen verran sovelsin, että tein sitten pitkät hihat, kun itse tykkään pitkistä hihoista. Ja lankoina mulla on tässä, mä oon tätä silloin keskeräisenä näyttänytkin ja vähän tästä kertonut, mutta lankoina on Labienemeen merinosinkkua Grellow värissä. Ja siitä mulla onkin vielä jäljellä tällaiset pikkukerät. 2 vyyhtiä mulla oli tätä lankaa ja tätä meni siis 145 grammaa, jos osaisin oikein vähentää. Eikä aika paljon vielä jäi loppujen lopuksi kuitenkin 2 kerästä. Ja sitten tämä mohair-silkki tässä raitalankana, niin se oli Martins Labin silkkimohairia. Ja tässä väri on Memories. Ja tätä meni semmonen, oliko se 43 grammaa, suurin piirtein. Ja tein muistaakseni koon S. Ihan ohjeen mukaan suurin piirtein. Ja tästä tuli kyllä mun mielestä oikein kiva. Tämmönen tosi rento ja mukava. Ihan itse kun itselle tekee, niin saa sitten semmosia oman näköisiä vaatteita. Ja sitten tässä onkin tosi mukavaa. Tää on täällä ylhäältä aloitettu tosiaan. Tehty tänne asti useampana palana, jotka on sitten yhdistetty. Ja loput on tehty sitten edestakaisin neulana. Sen jälkeen on sitten tehty nämä joustimet
Kaikki reunat on tehty sillä lailla, että siihen on tehty tää tubular cast off. Elikkä tommonen neulalla ja langalla tehty päättely. Jolla tulee kyllä tosi siistiä tämmönen joustava. Mutta ei kuitenkaan lörpöttävä reuna. Tykkään kovasti. Eikä se nyt niin ihan hirveän kovatöinen sit lopulta ollut, kun siihen vaan rupesi. Ja niin, tässä nappilistassa itse asiassa tein pieniä muutoksia myös siihen ohjeeseen. Siinä piti muistaakseni silmukoita tulla tähän joku, olisiko ollut joku 130 tai jotain. Täältä kun siis lähti nappilistaan ottamaan noita silmukoita. Mutta mä totesin sitten, että mullahan tästä tuli näköjään vähän lyhyempi tästä vartalon pituudesta, jolloin mä tein 101 silmukalla. Ja sitten mulla tuli myös semmonen joku ajatusvirhe, että tämän ylimmän napin laskin paikalleen tähän, kunnes sitten vasta myöhemmin tein, että ai niin, hei, tähän tulee tähän. Siinä olikin tarkoitus tulla tähän ihan ylös se yhden napin. Mutta mä sitten pistin siihen ylös 2 nappia, eikä yhtään häiriä. Napit mulla on tällaiset puiset, vähän tommoset vaihtelevan väriset, pikkusen tommoset niinku poltetun väriset napit. En muista yhtään mistä ja milloin on hankkinut, mutta jostakin omista varastoista ne tuolta löytyy. Tykkään kyllä kovasti. Varmaan tulee kovaan käyttöön nyt varsinkin keväällä ja kesällä. Ja tätä oli kyllä tosi mukava neuloa. Ei oikeastaan mitään sen ihmeempiä. Itse asiassa sen voi vielä kertoa, että tosiaan kun ne hihat, näytää sitä, että hihat olisi ehkä ollut suunnilleen tähän asti ja sitten olisi alkanut toi reunus, niin mä sitten jatkoinkin, tein vielä muutaman kavennuksen tohon ja sitten jatkoin ihan tämmöisenä 2 nurin rippinä tämän lopun tästä. Mutta sellainen ensimmäinen valmistunut työ. Ja tosiaan tämän mallin nimi on Elton ja suunnittelija oli nimennyt tämän mallin Elton Johnin mukaan, laulaja, josta hän tykkää. Ja mä taas sitten päätin antaa tälle nimeksi Charly Garcian mukaan, joka on argentiinalainen muusikko, tosi semmoinen monitaituri. Ja sitten kun toi hohi on argentiinalainen, niin jotenkin se mun mielestä nyt sitten sopii tähän. Eli Ravelrystä tämä projekti löytyy nimellä Charly. Noin. Siinäpä se. Tykkään kovasti ja olen oikein tyytyväinen tulokseen. Sitten toinen valmistunut työ on Nonnu Neulojan sukkalaatikko yhteisneulontaan. Siihen on osallistunut. Ja siinä siis tähän 12 sukat vuoden aikana sinne sukkalaatikkoon. Ja vuoden lopuksi sitten saa ottaa ne käyttöön. Ja mä teen niin, että 6 sukkaparia itselleni ja 6 sukkaparia mun miehelle. Tämmönen yhteislahja. Ja maaliskuun yhteisneulontana oli vielä erikseen Minna Sorvalan leimussukat, jotka mä oon pongannut Ravelrystä jo useampia vuosia sitten ja laittanut sinne itselleni lemppareihin sillä ajatuksella, että nämä kyllä todellakin neulon jossain vaiheessa. On niin kaunis toi pintaneuleen kuvio siinä. Tai siis pitsikuvio. Ja nyt sitten Nonnu oli sieltä Minnan
malleista valinnut just nämä levymussukat. Ja mulla oli niille lanka jo valmiina. Pari vuotta sitten tuolta Jyväskylän neulefestareilta ostin Lafefilin tämmöstä liukuvärjättyä lankaa. Alkaa tältä kärjestä, eli tommosena vähän niinku kypsän viljan keltaisena. Ja sitten vaalenee liukuin tänne ylös. Tätä mallia oli kyllä tosi kiva neuloa. Sellainen aika koukuttava tuo kuvio, että sitä vaan aina niinku halusi tehdä yhden osan lisää ja yhden osan lisää. Ja sittenpä tulikin aika nopeasti valmista. Näissä oli aika lyhyt siinä ohjeessa tää varsi. Ja mä tein tähän ainakin yhden mallikerran lisää, ellen kaksikin. Katsotaan sitten, saisiko näitä jotenkin nätisti näytetty. Tällaiset mä tein 2,25 millin puikoilla luuppaamalla. Ja tää oli tämmöistä aika ohutta fingerin vahvusta lankaa. Joten sain sillä 60 silmukalla näistä aika sopivat mun kaposeen jalkaan. Tuli kyllä hyvinkin sopivat ja tykkään kovasti. Tämmöiset vähän ohkaisemmat kesäsukat ehkä. Vaikka mä siis saan ne sitten vasta jouluna silloin käyttöön, mutta kuitenkin. Siitä jäi lankaa. Mitäs mä nyt näytän? Tällainen kasa. Elikkä meniköhän suunnilleen puolet tuosta kerästä. Ei ehkä ihan sitäkään. Ja tässä tosiaan ton värin nimi on tällainen kuin Tourne Sol. Pitikin mennä kertomaan sitä. No, semmonen kuitenkin. Elikkä auringon jotain väriä. Täällä nämä ja nämä tulee tänne mun sukkalaatikkoon, joka tällä hetkellä näyttää tämmöseltä. Täällä on aika häät ihan perussukat, mitkä joskus silloin tammikuussa esittelin, ja nyt sitten tänne kolmannet. Näin. Ja tosiaan yhdet sukat mulla on tuolla jo tuloillaan sitten, mutta nyt itse asiassa en myös muistanut ottaa niitä tähän. No, sieltä ne sitten jossain vaiheessa tulee ja valmistuu. Mut siinäpä mun valmistuneet neuleet. Ja sit mä voisin ehkä näyttää keskeneräistä neuletta. Mulla on kesken Nurja Jonnan, eli tänään neulon podcastin Jonnan Vertices Unite yhteisneulontaan tuleva huivi, jota on aika vähän neulonut tässä viime aikoina. Mä oon aika innolla halunnut saada tätä villatakkia valmiiksi ja nyt sitten en ole kauheasti tähän käyttänyt aikaa, mutta sain nyt kuitenkin tämän ensimmäisen osion valmiiksi. Ja mulla oli tässä nämä Isagerin Highland Wool langat. Niin tällainen nyt tämä ensimmäinen osio. Varmaankin tänään aloitan sitten toista osiota siihen. Ja itse asiassa mä nyt laitoin tän tämmöisen uuteen projektipussukkaan. Minkä mun hyvä ystävä on tehnyt mulle. Mä sain tän eilen. Mulla on synttärit tulossa ihan kohta, niin käytiin kaverin kanssa kahvilla ja Pauliina, joka myös itse asiassa ottaa monet mun kuvista. Hän on tosi lahjakas
kuvaaja ja semmonen käsitöiden monitaituri. Niin Pauliinalta sain Giagon Lace pyörät 2,5 milliset. Ja sitten sain tämän pussukan. Oli ihan kyllä ihanaa. Tää on jotain Marimekon kangasta ja sen verran iso, että tänne mahtuu isompikin huivi, kuten tää Vertices Unite. Ja tämähän on siis Steven Westin malli. Ja muita värejä, mitä mulla tuohon tulee. On nämä. Ja näitäkin on jo näyttänyt. Mutta tällaista siis tulossa. Ja mulla on tällä hetkellä puikoilla. Ja tätä on neulonut näillä puikoilla. Olikohan ne 325? Ehkäpä. Siinä. No sitten mä voisin näyttää muutamia lankoja ennen kuin rupean kertomaan siitä yhteisneulonta-asiasta. Me käytiin tuossa talvilomalla. Käytiin Helsingissä mun perheen kanssa ja siellä samalla kun meidän pojat oli Lego-kaupassa, niin mä kävin siinä Snurressa. Ja Snurresta ostin muutamia lankoja. Lanitiumin tällaista tosi mukava väristä sukkalankaa. 75% Superwash villaa ja 25% nailonia. Ja väri on Nocturne. Ja 420 metriä 100 grammassa. Ja tää on tämmöstä aika tiukkakierteistä, hyvää huittensukkien villaa. Mun miehelle tulossa sukat tonne sukkalaatikkoon tästä. Ja sitten myöskin toiset. Mulla on ollut aika vähän tällaisia ikään kuin miehen käyttöön sopivia sukkalankoja. Jos nyt ei halua jotakin vähän räimeämmän värisiä pitää, niin nyt tuli tällaisia sitten vähän neutraalempia, tummempia sukkalankoja. Ja tää on sitä samaa pohjaa, eli Lanitiumin Basic Sokkia. Ja väri on Fortress. Tässä oli musta kiva, kun tuolla oli vihreätä välissä ja tuolla tommonen kaunis petroli. Muutenkin oikein tämmönen mukavat värit. Siinäpäs ne sukkaostokset. Huomaata ajattelutavan, että mä en osta siis lankaa, vaan mä ostan valmiita sukkia. Et sen tarvitsee vaan sitten tehdä siinä. Okei. No sit voisin itse asiassa sen verran kertoa. Meillä tuli mennään joskus nähdään kaveriporukalla vanhoja hyviä ystäviä ja niiden kanssa sitten tehdään käsityötä aina joku ilta silloin tällöin. Ja heidän kanssaan vähän vaiheltiin lankoja. Eli sellaisia lankoja keräiltiin sitten kotoa, jotka ei enää niin kauheasti inspiroi, jotka on jostain syystä menettänyt sen hohtonsa omissa silmissä. Ja sitten vaihdeltiin ihan. Ja mä kaverin Stashista bongasin tällaisen. Olisikohan tää lähinnä niin kuin smaragdin vihreää. No, kuitenkin tällaista aika ohkasta fingerin vahvusta villaa, joka on kirpparilta ostettu, eli tästä nyt ei alkuperäistä ole ihan hirveästi tietoa. Mutta tykkäsin väristä niin kovasti, että
vaihdoin tämän itselleni. Ja samoin myös sitten tämän. Tää on kans kirpparilankoja. Tää on vähän paksumpaa, kaksisäikeistä, myöskin villaa. Tämmöiset iloiset sävyt. Ja sitten toisen kaverin stassista lähti mukaan tällaisia vähän erityylisiä, jotka inspiroi mua. Ne oli musta hauskoja. Nämä on joitakin vanhoja lankoja, josta nyt ei oikein tiedä mitä ne on, mutta haittaako tuo nyt niin? Ja täällä on Novitan Palmaa. Nythän on jotkut suunnittelijat käyttänyt ohjeissaan. Ainakin Steven West on käyttänyt näitä tämmöisiä pehmoisia pörrösiä lankoja. Tää nyt ei ihan niin kuin mene siihen samaan suoraan, mutta mä jotenkin halusin tätä koittaa. Ja tässä myöskin mulla on semmoista ruskeaa pörröstä lankaa olemassa, jotain ehkä jostain 90-luvulta. Ja siitä mä oon ajatellut tehdä lapselle nallen jossain vaiheessa. Ja mä ajattelin, että ne nallen tassut, tai niin kuin se tassujen semmoinen keskikohta, niin olisi aika hauska tehdä tämmöisellä pörrösellä langalla. Mutta katsotaan mitä näistä tulee. Ehkä jotain. Noin. Sitten itse asiassa muuten vielä lomalla me käytiin mun pojan kanssa tuossa Laukaan Äijälässä. Siellä on semmoinen lammastila kuin Niemelän lammastila. Ja me lähdettiin sinne yhtenä perjantai-iltapäivänä ihan vaan katselemaan lampaita ja kurkkaamaan, että mitä siellä oikein on. Siellä oli myös 2 hevosta ja traktori ja kissa. Ja sitten oli niitä lampaita paljon. Ja sitten semmoinen pieni puoti, missä sitten käytiin. Ja sieltä mä sitten ostin lankaa. Mulla oli ihan suunnitelmanakin, että haluan sieltä ostaa lankaa. Ja heillä on siis Kainuun harmaksia, suomalaista rotua, aika vähälukusta. Ja tää on tämmöistä tosi lampaan tuoksusta. Mä oon ajatellut, että mun pitää pestä nämä vyyhdit. Tässä oli muistaakseni joku 450 grammaa. Ja tykkään tästä väristä, tuollainen aika luonnonläheinen rouhea, aika vaalea kuitenkin. Ja tää on tosi pehmosta ja vielä tällaista hyvinkin lanoliinipitoista. Hyvin saa kädet voideltua tässä samalla. Ja näitä on nyt siis paidallinen. Pitää vaan ensin pestä ja näistä on siis ajatellut jossain vaiheessa, mä voisin sitä, mikä se nimi olikaan, otas kato, Lainen 7. Siis tätä kansikuvan mallia. Niin siihen mä oikeastaan alun perin nää ostin. Niin voisin tehdä. Tässähän on siis käytetty DK-vahvusta lankaa ja sitten silkkimohairia siinä. Eli 2 langalla yhtä aikaa neulottu tuo paita. Mutta mä laskeskelin, että kun tässä oli joku 230 metriä 100 grammassa, niin mä laskeskelin, että mä saisin tällä ehkä aikaiseksi suunnilleen saman tiheyden. Jolloin sitten saisin tehtyä tuon paidan tämmöisestä Kainuun harmaksesta. Vähän myös tämmöistä ekologista näkökulmaa, lähivillaa tuosta
parinkymmenen minuutin automatkan päästä. Ja myös semmoista pientuottajan tukemista. Ja tää Kainuun harmas on kyllä ollut semmoista, että monet on tätä kehunut, että on tosi semmoista pehmeää eikä pistele. Ja ihan hirmu lämmintä. Niin halusin myös ihan erikseen koittaa tätä. Saa nähdä missä vaiheessa nämä ehtii puikoille. Tässä on kuitenkin muutamia muitakin neulesuunnitelmia. Mutta usein mulla on siis useampi työ samaan aikaan puikoilla. Ja nyt on suunnitteilla kirjoneuletyötä. Niin se voi olla, että mä tarvitsen sitten siihen ikään kuin tasapainottamaan tämmöisen vähän rouheamman, nopeammin edistyvän projektin. Ja silloin tietenkin, kun on monta projektia, mitä tekee yhtä aikaa, niin kaikki edistyy aika hitaasti. Mutta semmoista se on. Noin. Siinäpä taisi olla nyt nuo mun keskeeräiset ja sitten noita lankaostoksia. Ja sitten halusinkin puhua siitä yhteisneulonnasta. Elikkä mä tuossa Laineen Seiskalehdessä ihastuin siihen Marit villatakkiin. Ja se oli siis Kristin Drystalen, eli Scandiworksin suunnittelema malli. Ja kokonaan kirjoneuletta. Ja tosiaan siihen ihastuin ja sen aion tehdä villatakin siis. Mä vielä löydän sen täältä, niin voin näyttääkin sen. Ja tuollainen. Ja mä ajattelin yhdistää sen tuon Kuvion Stockbridge neuletakin malliin, joka on vähän semmoinen istuvampi ja enemmän kehon muotoiseksi suunniteltu. Ja sitten katsoa, että mitä niistä yhdessä tulee. Mutta villatakki olisi tarkoitus saada aikaiseksi ja tuollainen kokonaan kirjoneulainen. Ja sitten oli ajatuksena, että neulottaisin sitä yhdessä. Ja muutamit onkin jo vastaillut mun kyselyyn siitä, että jos joku lähtisi mukaan neulomaan. Ja nyt mä ajattelin, että huhtikuun 1. päivä aloitettaisiin sitten yhteisneulonta kirjoneuleinen. Ja siinä voisi tehdä semmoisen, että kriteerinä olisi se, että kirjoneuletta ja sen 1.4. jälkeen aloitettu. Ja mulla oli ajatuksena, että tämä olisi tämmöinen hidas kirjoneule yhteisneulonta. Että siinä ei tulisi kiire eikä tulisi semmoista pakkoneulamisen tuntua, vaan voisi aivan rauhassa neuloa omaan tahtiin ja sit saada valmista kuitenkin jossain vaiheessa. Ja mä ajattelin, että tämä voisi kestää marraskuun loppuun asti. Joulukuun mä itse haluan aina pyytää lahjoille, mutta sinne marraskuun loppuun asti voitaisiin yhdessä neuloa kirjoneuleita. Ja mulla on Ravelryssä tällä hetkellä siellä suomalaisissa podcasteissa on oma ketju, mutta en ole vielä perustanut omaa ryhmää. Mä ajattelin, että perustan oman ryhmän ja sinne sitten myöskin ketjun tälle yhteisneulonnalle. Ja sinne sitten valmistuneiden töiden ketjuun. Näissä on monesti näissä yhteisneulonnoissa arvontoja. Ja mä ajattelin, että sinne jonkinlaisen arvonnan kyllä teen myöskin. Mä en ole kauhean semmoinen arvonta-ihminen. Mä en koskaan voita missään arvonnoissa yleensä mitään. Ja vielä epätodennäköisemmin voitan, koska en myöskään osallistu. Koska ajattelen, että en voita. Tällainen siis hölmö itseään toteuttava ennuste. Mutta
kuitenkin ajattelin, että laittaisin sinne arvonnan sitten sinne valmiisiin töihin, eli valmistuneiden kirjoneuleiden listaan. Ja siinä voisi olla sellainen, että koska aiheena on ihan vain kirjoneuleet, niin jos sä oot tehnyt jonkun kirjoneulesukat tai kirjoneulelapaset tai kirjoneulepipon tai jonkun tällaisen vastaavan vähän pienitöisemmän kirjoneuleen, niin siinä voisi ikään kuin, osallistua yhdellä arvalla. Ja sitten taas, jos sä oot tehnyt kirjoneulepaidan tai villatakin semmoisen, jossa se kaarrokeosa on kirjoneuletta. Esimerkiksi jotain näitä. Enpä nyt muista sen suunnittelijan nimeä, mutta paljon mitä on ollut näitä kaarroke-kirjoneuleita, jotka on sitten muuten ihan sileää tai yksiväristä neuletta. Niin semmoiset kaarrokkeelliset kirjoneuleasiat niin tulisi sitten kahdella. Onpa tää hankala. No mä voin kirjoittaa nää sitten sinne ryhmään. Mutta voisi siis olla 2 arvalla mukana. Ja sitten jos olisi ihan kokonaan kirjoneuleinen villatakki tai villapaita, niin siihen voisi sitten osallistua 3 arvalla mukaan. Tällaiset asteikot. Ja mua itse on kovasti kiehtonut nyt tosiaan noi ihan koko kirjoneuleiset villatakit lähinnä. Jo silloin, oliko se viime vuonna vai toissa vuonna, kun oli yhteisneulonta, olikohan se Taitolehden järjestämä, nyt en enää muista kauhean tarkkaan, mutta oli sen suomalaisen suunnittelijan Sirkka Könösen tällainen koko kirjoneuleinen villapaita. Mitä monet tekikin silloin, mä ihastelin, että ei vitsi, nuo on tosi hienoja. Muutkin nämä Sirkka Könösen perinteiset suomalaiset neuletaiteilut. Nehän on siis taideteoksia käytännössä, kun niissä on käytetty paljon värejä ja maalattu isoa kuvaa kirjoneuleella. Niin sieltä oikeastaan mulla lähti semmonen isompi kirjoneule-innostus. Ja sitten mä oon ihaillut noita Marie Wallinin kirjoneuleita. Siitä itse asiassa tuo Villametsän Marita olikin just tilaillut Marie Wallinin noita kirjoja. Siellä on kyllä kans tosi ihania kirjoneuleita, että sieltä saa varmasti kovasti inspiraatiota sitten näihin kirjoneule-asioihin. Ja nyt sitten tosiaan kun mä näin ton Marit villatakin, niin mä tiesin heti, että mä haluan sen tehdä. Ja mä mietin niitä mun värejä. Näytinkin Instagramissa jo, että mun värit siihen mun villatakkiin on siis tällaiset. Nämä on Tukuvuulin fingeringiä. Ja tää väri mulla oli jo aikaisemmin. Tää on siis valo, muistaakseni. Mulla oli tässä mun mielestä nämä kaikki vyötteet, mutta no niin, ne oli mennyt tonne. Nämä on meillä vähän pyörinyt ympäri lattioita, koska poika on käyttänyt näitä kiikareina. Nämä on tosi näppärät kiikarit. Mutta siis Tukuvuulin valoa. Sitten mulla on nilaa. Tällainen oikein tämmöisen aika herkullisen ruskea. Mä tykkään tästä itse tosi paljon. Tässä on jotenkin kaunis tommonen valon kanssa tommonen kiilto. Jotenkin se väri tulee tosi ihanasti sieltä esille.
tykkään oikein kovasti. Ja sitten kolmantena mulla on ruura. Ja nämä värit valikoituu vähän sillä tavalla, että en ole kauheasti suunnitellut. Menin vaan tonne titityyhyn ja sitten mä siellä yhdistelin pikkusen värejä vierekkäin aika nopeasti. Rupesi näyttää siltä, että nämähän tästä nyt tulee mukaan. Tai toi nila mulla nyt oli jo, valo, eli tää vihreä. Mulla oli jo aikaisemmin, mutta näitä sitten ostin lisää. Ja sitten jossain vaiheessa mä rupesin katsomaan näitä värejä, että hei, mitenköhän käy, että erottuuko nämä ruura ja valo tarpeeksi toisistaan. Onko ne liian lähellä? Tässä nyt näyttää siltä, että ne erottuisi aivan hyvin. Ja tietenkin tällaisessa hyvässä valossahan ne erottuukin. Mutta kun laittaa niitä vähän tänne kauemmaksi, no ehkä ne erottuisi. Mutta halusin kuitenkin sitten vielä ikään kuin tuoda vähän lisää kontrastia tähän mun komboon. Ja sitten sieltä Snurresta ostin, silloin kun käytiin Helsingissä, niin ostin myöskin vielä yhden. Missähän se näkyisi nätisti. Yhden kerran tukuvuulin fingeringiä. Ja tää on väriä sake. Eli tällainen aika lailla kirkas luonnonvalkoinen. Ja näillä mä nyt sitten lähden tekemään. Ja oikeastihan toi Maritin ohje on tehty 3 värille. Mutta mä näin yhden semmoisen version Instagramissa, jossa oli käytetty vähän myös 4 väriä. Ja musta se toimi tosi hyvin. Niin nyt sitten otin 4. värin itselleni käyttöön siihen myös. Ja pohjavärinä mulla on tää ruura. Eli tämän päälle sitten rakentelen näillä muilla niitä kuvioita. Sellainen suunnitelma. Ja oikeastaan mulla oli alun perin jotenkin semmoinen ajatus, että kun mulla on se pohjaväri, niin siihen päälle ikään kuin kävisi vaan tummemmat sävyt. Semmoiset, että ne tummat erottuisi siitä hyvin. Ja ne olisi siis ollut nämä. Mut sitten jotenkin jossain vaiheessa sit muistin tällaisen ohjeen, minkä on joskus kuullut kirjoneuleisiin värien valitsemisesta. Että kun sä laitat ne mustavalkokuvaksi esimerkiksi, niin niiden värien pitäisi silloin erottua toisistaan, jotta se kontrasti on tarpeeksi suuri. Et jos ne siinä mustavalkokuvassa näyttää molemmat ihan samalta, jotkut tietyt värit, niin silloin ne ei tule erottumaan toisistaan myöskään siinä valmiissa työssä. Ja jostain syystä mä olin siis ajatellut, että vaan niin kuin tummempaan suuntaan se kontrasti toimisi. Mutta eihän se nyt ehkä ihan niin mene. Ja sillä sit halusin koittaa tätä sakea. Eli yksi kontrasti myös tonne niin kuin vaaleaan päin. En nyt tiedä, onko nämä termit ihan oikeat, mutta ehkä ajatuksesta saa kiinni. Ja muistin myös sitten, että hei, mä oon tehnyt joskus aikaisemmin samalla ajatuksella ja on tykännyt siitä paljon. Eli mulla on tämmönen vähän vanhempi huivi. Mä oon joskus 2 vuotta sitten tehnyt tän. Ja itse asiassa äsken kun etin tästä tietoja omasta työstäni Ravelrystä, niin mä sitten huomasin, että mä en ole ollenkaan laittanut tätä edes Ravelryyn. Mutta tää on siis Hohi Locatellin Amazing Day. Tätä on tosi paljon jo käytetty. Lankana on Holstgarnin se lanka, missä on 100% villaa. Oiskohan se joku super wool tai joku vastaava. Kuitenkin. Ja tällaisen huivin olen siis tehnyt.
sanoinkos jo mallin. Eli Hohi Locatellin Amazing Day. Ja tässä nyt siis oli samantyylinen ajatus. Pohjaväri oli siis tällainen niin kuin, ikään kuin keskivaalea. Ja sitten täällä oli näitä erivärisiä raitoja, joissa oli myös huomattavasti vaaleampaa, joka myös erottuu sieltä mun mielestä ihan kivasti ja raikastaa sitä väriyhdistelmää. Nämä on muutkin kaikki sitä Holstgarnia. Siellä oli jotain semmoisia pikkukeräyhdistelmiä, semmoisia paketteja, mitä mä sitten ostin muutaman. Mutta sitten tää tummaruskea täällä. Tää on mun itse kehräämää. Ihan niitä ekoja kokeiluja. Tai ei ehkä ihan ensimmäistä, koska tää on aika ohutta jo. Mutta kuitenkin tällaista pikkusen epätasasta. Mutta kiva, että mä oon saanut sitä käyttöön tänne. Ja sopii mun mielestä hyvin näihin väreihin. Mutta tätä ideaa nyt siis tässä ajattelen, että saan tällaista vaaleampaakin sinne sekaan. Katsotaan miltä se näyttää. Nyt sitten siinä Marit-neuletakissa. Voihan se olla, että mä en tykkää ja sit mä puran. Mutta sittenpä koitan toisella värillä. Mutta on ainakin se ensimmäinen yritys ja yhdistelmä. Ehin muutaman vyyhdin lisää kerjä tuossa yksi päivä, kun hermostuin mun miehelle. Ja sitten menin makkariin kerimään vyyhtejä. Lisää mielen rauhaa ja myös sitten aikaa ajatella vähän molemmille. Mä en kutsu sitä mököttämiseksi. Mutta tällaisia. Vielä on muutamia vyyhtejä kerittävänä. Yes. Mutta siinä mun suunnitelma Marit villatakista. Ja siitä kyllä varmaan tulee kiva. Olen nähnyt jo muutamia melkein valmiita Marit villatakkeja. Ja eilen olisi itse asiassa ollut ton Laine Seiskan, onko toi Seiska? Joo. Seiskan Trunk Show olisi ollut tuossa Titityyssä, eli noin mallit näytteillä, mutta en sitten kuitenkaan kävässyt siinä, vaikka aika lähellä olinkin. Jäi tällä kertaa välistä, mutta eipä se haittaa. Tuossa. Ja niille mä ostin myöskin Titityystä pienen projektipussin. Tää oli musta aivan ihana. Tää on tällaisen kuin Fia tekemä. Tonne mahtuu villapaitakin. Ainakin jos se ei ole mikään ihan hirveän paksusta langasta tehty. Mutta ainakin huivi. Jeps. Ei taida mulla olla muuta asiaa tällä kertaa. Mutta tosiaan kirjoneule yhteisneulontaa aloitellaan. Ja 1.4. saa sitten pistää työnpuikoille. Ja mä laitan tähän alle, kun mä keksin sopivan hashtagin, millä voi merkata omat kirjoneuleasiansa tähän yhteisneulontaan liittyen Instagramiin ja Ravelryn sinne ryhmään. Ainakin sitten liittykää, kun mä saan sen valmiiksi. Toivottavasti saan jo tänään laitettua sen alulle. Ja mä en ole mikään kirjoneule-taituri, mutta musta on kiva tehdä niitä. Ehkä me saadaan toisiltamme vinkkiä ja keskustelua sitten siellä kirjoneule-yhteisneulonnan tuoksinnassa. 1.4. aloitetaan ja kauhean kiva tutustua myös samalla moniin uusiin tyyppeihin. Mä oon vähän taipuvainen semmoiseen epäsosiaalisuuteen ja myöskin
Ravelryssä esimerkiksi on ollut suhteellisen epäaktiivinen. En ole ihan hirveästi kommentoinut minnekään, mutta kaikkia uusia ohjeita on kyllä seurannut jo vuosikausia. Ja ehkä nyt sitten kuitenkin voisi joihinkin ihmisiin myös vähän tutustua. Ja vaikka mennä jonnekin neulepiiriin. Tuossa meidän kylällä mä oon käynyt neulepiirissä. Ja siellä on tosi ihania kavereita ja ihania tyyppejä. Heidän kanssaan on ihan siitä lähtien. Taisi olla jopa meidän muuttopäivä, kun täällä alkoi neulepiiri. Täällä meidän kylällä. Ja silloin mä menin sinne ekaa kertaa. Ja mulla oli silloin aivan pieni vauva, puolivuotias. Ja nukuin hyvin vähän. Ja ihanasti he otti mut sinne mukaan. Ja nyt on käynyt sitten aina silloin tällöin vähän epäsäännöllisesti siellä mukana. Ja aina mut otetaan avoimin mielin vastaan. Ja vaikka monesti on siellä tosi väsyneenä ja semmosessa ikään kuin semmosessa neulomismielentilassa, jossa ei ihan hirveästi keskustele samalla, mutta kuuntelee kyllä paljon. Niin siellä mä en ole varmaan ollut kauheankaan sosiaalinen, mutta ehkä he kuulee mun neulejuttuja nyt sitten tästä podcastin kautta. Terkut vaan neulepiirin tytöille, jos tätä katsotte. Ehkä mun pitää linkata tää sinne meidän Facebook-ryhmään. Ja ei oikeastaan mulla muuta tällä kertaa. Tänään vielä suunnitteilla nyt, että mennään varmaan tuohon Peurunkaan pulikoimaan. Viettämään sinne sunnuntai-iltaa. Ja teillekin kaikille oikein hyvää kevättä. Ulkona sataa tällä hetkellä lunta. Mutta mä nyt ajattelen, että on jo kevät. Maaliskuun puoliväli kuitenkin jo ylitetty. Ja kyllä se lumi siellä sulaa koko ajan. Ja valo lisääntyy kovasti. Ei muuta kuin kiitoksia, jos olet katsellut tänne asti. Ja kiitos, kun oot siellä. On ollut hauska seurata, miten mun videoita on kuitenkin aika monesti jo katsottu. Ja tilaajiakin on aika paljon. Tervetuloa vaan tilaamaan ja tervetuloa sinne Ravelry-ryhmään myös, kun mä saan sen vaan tehtyä. Kiitos tästä kerrasta. Toivottavasti viihdyit ja nähdään ensi kerralla. Ehkä silloin kun tää yhteisneulonta, kirjaneuleinen sellainen alkaa, niin varmaankin silloin yritän sitten viimeistään saada seuraavaa videota tehtyä. Kiitos seurasta. Nähdään myöhemmin. Moikka!